No, keskeisintä mun mielestä on se, että tulevaisuus nykyhetkessä perustuu aika pitkälti siihen, että miten meidän omat olettamukset tulevaisuudesta. Ja meillähän ei ole kauheasti niin kuin yleensä niin kuin näkemyksiä siitä, että mihin ne meidän omat tulevaisuustarkastelut oikeastaan perustuu. Se on kuitenkin sitten viime kädessä tapa, jolla tulevaisuus on olemassa. Ja niinpä meidän täytyy käydä semmoinen prosessi läpi, että me itse oivalletaan, että mille perustalle se meidän oma näkemys tulevaisuudesta perustuu. Ja se on se yksi tapa, jolla tulevaisuus on niin kuin viime kädessä aina olemassa. Se on meidän päällön sisällä. Ja sitten meillä on tietysti iso kasa menetelmiä ja metodeja, joita mä opetan sitten tuolla kauppakorkeakoulussa, joka sitten liittyy niin kuin skenaariomenetelmien niin kuin käyttöön, Delphoi-menetelmän käyttöön ja erinäisten muiden tekniikoiden käyttöön, jotka oikeastaan kaikki pyrkii sitten niin kuin systemaattisemmin hahmottamaan sitä, että minkälaisia tulevaisuuden mahdollisuuksia ja riskejä ja uhkia meillä voi olla minkä tahansa niin kuin kysymyksen tai toimijan näkökulmasta. Ja kaikki tämä oikeastaan tähtää siihen, että kun me ei täsmällisesti voida tietää, mitä tulevaisuus voi tullessaan, mutta me voidaan luoda semmoista näkemystä, semmoista tulevaisuusavaruudesta, joka näyttäytyy. Siellä on kaiken näköisiä isoja ja pienempiä tähtiä, ja sitten siellä on planeetta, jotka kiertää kiertoradalla, ja sitten siellä on niin kuin mustia aukkoja, ja sitten siellä on ehkä joku, joka katsoo sen kaiken päälle ja ylle, tai sitten me kuvitellaan näin. Ja niin edelleen, niin meidän pitää hahmottaa tämä universumi, jota tämä tulevaisuus meille edustaa. Ja siihen me tarvitaan erilaisia työkaluja ja menetelmiä, jotka osa on sellaisia, että me pitää niin kuin ymmärtää se, että okei, nämä ja nämä on ne avaintekijät, jotka liikuttaa maailmaa eteenpäin. Kun väestö ikääntyy, niin siitä seuraa näitä ja näitä asioita yhteiskunnalle ja ihmisille. Kun terveyslääketiede kehittyy lisäksi tähän ja tähän suuntaan, ja ihmisten vauraus kehittyy tähän suuntaan, tätä tämä koko järjestelmä tuottaa. Tai sitten niin kuin teknologia kyseessä, niin se, että okei, tämmöiset teknologiat, kuten tekoäly, tai sitten niin kuin vaatimattomammin, kuten vaikkapa uudenlaiset maanmuokkausmenetelmät, tai uudenlaiset tuotteet, jotka eivät perustukaan enää niin kuin uusiutumattomiin luonnonvaroihin, vaan biomassaan erilaisilla tavoilla. Nämä on niitä, jotka selvästi näyttää nousevan ja syntyvän. Eli tulevaisuuden tutkimus ja tulevaisuuden tutkijat on kiinnostunut näistä meidän ympäristössä nousevista niin kuin liikevoimista ja trendeistä, ja yrittää ymmärtää, että minkälaisia mahdollisia vaikutuksia sitä on näillä asioilla on meidän yhteiskuntaan ja meidän ihmisten omaan elämään. Mutta sitä kaikkea määrittää jälleen kerran se, että miten me itse pystytään havaitsemaan ympäristöämme ja sitä kautta tulevaisuuttamme ja määrittelemään sitä, että mihin suuntaan me halutaan mennä. Me tiedetään kaikki, että me ei pystytä sitä yksin määrittelyä tekemään, me ei pystytä yksin määräämään tulevaisuudesta. Mutta jos meillä on joku selkeä näkemys, että tuonne suuntaan me halutaan mennä, niin kyllä se ohjaa meidän kulkua. Ja tämä sama koskee yrityksiä, tämä sama koskee kansakuntia ja niin edelleen. Että sillä on kyllä valtava vaikutus sillä meidän omalla näkemyksellä. Ja usein tämä tulevaisuuden tutkijan työ ja tulevaisuuden tutkimuksen hyödyntäminen, niin oikeastaan tarkoittaa sitä, että me skarpataan, terävöitetään sitä meidän omaa näkemystä siitä, että mitä se tulevaisuus voisi olla.